Älä sittenkään hyvä idea. Anteeksi, herrasväki. Mikäs tämä tuoksu täällä matkustamassa? Mitä tämmönen vähän kalamainen? Huijataan häntä, kiinnitetään huomioon johonkin muuhun asiaan. Se ei oo, kato, se ei oo joku pitkä reissu ollut niin Kaijalla vähän. Otetaan tämmönen otetaan sellainen mukansa tempaava yhteislaulu, niin hän unohtaa. Anttila nyt ampaisee ylös luoteestaan. Aurinko on korkealla, kevät tuuli launassa. Meillä on semmonen hygienia-varasto olemassa, niin jos minä ihan hiskin puolesta teille tarjoisin. Hei, saisinko yhden viskin? Laki kyllä rouvan kannattaisi tuo bakteerivakinoisi hoitaa sitten välittömästi, kun laskeudut ensimmäisen apteekkiin sitten marssiin. Mä vetän ensimmäisen apteekkiin, mitä löytyy. Onko tätä pakko kertoa näin isoon ääneen koko tälle Mutta matkustajalle? kaikkihan se haistaa. Täällä on paljon suomalaisia. Niin haistaa! Tästä rouvalle toiseen käteen tenat ja toiseen nämä emätinpuikot ihan omasta varastosta. Mä niin ymmärrän sua. Sinä sait piskiä ja minä emätin puikon. Tämä on sitä tasa-arvoa nyt. No se on. No pystyy.